Moi! Mä oon Hans Peter Nordic Business Forumista ja me ollaan täällä Espoon Keilasatamassa Koneen pääkonttorilla yhdessä toimitusjohtaja Matti Alahuhdan kanssa. Matti Alahuhta, oikein hauska tavata. Samoin. Ja kiitos paljon tästä haastattelumahdollisuudesta. Mä uskon, että tämän videonkin kautta siitä on kovin monelle iloa oman johtajuuden kehittämisessä. Ei, kiitos vaan. Johtajuuskaudellasi täällä Koneessa, niin Koneen markkina-arvo on noin 7 vuodessa noussut tuolta noin 2 miljardista yli 10 miljardiin euroon. Voisiko leikkimielisesti käyttää susta nimitystä Suomen Jack Welch? No ei todellakaan. Tämä kysymys ei vaadi tätä pidempää kommentointia, että mennään eteenpäin. All right. Vakuuttavat on luvut siitä huolimatta. Aiemmin olit Nokiassa keskeisissä rooleissa näiden Nokian huikeiden kasvuvuosien aikaa. Ja nyt täällä Koneessa sitten olet luotsannut Konetta tällä hetkellä yhdeksi maailman johtavaksi yritykseksi omalla alallaan. Mitkä on ollut niitä menestyksen resepteitä ja niitä kasvun avaimia nyt täällä Koneella? No, varmasti on ollut hyvin ja on hyvin tärkeää se, että meillä on mielestäni hyvin kirkas muutoksen suunta. Ja olemme saaneet myöskin meidän väen eri puolilla maailmaa ilahduttavan hyvin ja aktiivisesti mukaan tähän muutokseen. Ja kolmas tärkeä asia on sitten se, että me kehitämme meidän kilpailukykyä hyvin pitkäjänteisesti, intensiivisesti ja systemaattisesti koko ajan. Osaisitko kertoa tästä kilpailukyvyn kehittämisestä hiukan lisää? Niin, mielelläni kerron siitä. Me valitsemme aina 3 vuoden välein 5 sellaista kaikkein tärkeintä kehitysohjelmaa meidän sen hetken tilanteessa ja ympäristön sen hetken tilanteessa siten, että nämä kehitysohjelmat kaikkein parhaiten laittavat meidän strategian elämään ja vievät meitä kohti meidän visiotamme. Me jokaiselle näistä 5 kehitysohjelmasta me valitsemme aina avainhenkilöstöstämme omistajat. Meillä on hyvin systemaattinen seuranta koko ajan päällä siinä, miten näissä ohjelmissa etenemme. Ja ennen kaikkea laitamme kaikilla tavoin näille ohjelmille ja pienillekin edistysaskelille erittäin paljon näkyvyyttä sisäisesti. Meidän tavoitteemme on, että jokainen konelainen sisäistäisi sen, että mitkä ovat pääkehityskohteemme, joilla tähän meidän sanotaan, että visiomme suuntaan ponnistelemme, ja jokainen myöskin ymmärtäisi sen, että miten hän itse voi kontribuoida tähän edistymiseemme. Voidaan sitten kysyä tietysti, että miksi juuri 3 vuotta? 3 vuotta voi tuntua vähän pitkältä ajalta, ja kaiken kaikkiaan aikajänteiden asettaminen liiketoiminnassa niin kuin kaikin puolin on mielestäni hyvin, hyvin olennaista. Ja 3 vuotta siksi, että 3 vuotta on aika, jolloin on mahdollista saada aikaan jotakin konkreettista ja pysyvämpää vahvuutta. Ja toiseksi se on taas riittävän lyhyt aika, jotta siinä tuntee, että jokainen kuukausi, viikko ja päivä on tärkeä ja arvokas, jotta sitten saavutamme ne tavoitteet, mihin 3 vuoden aikana pyrimme. Meidän tavoitteemmehan on kehittää pitkällä aikajänteellä mahdollisimman kilpailukykyinen ja vahva yritys Koneesta. Ja vuosittain arvioimme itseämme ja omia suorituksiamme seuraavalla tavalla, niin kuin liittyen siihen, että kuinka tyytyväisiä voimme etenemisemme olla. Eli meillä on tavoitteena joka vuosi edetä seuraavalla 5 alueella. Eli saada asiakastyytyväisyys paranemaan, saada henkilöstön tyytyväisyydessä positiivista kehitystä, kasvaa nopeammin kuin markkina, saada aikaan kilpailijoita parempi eteneminen taloudellisessa kehityksessä ja näiden lisäksi myöskin edetä mahdollisimman vahvasti kestävän kehityksen alueella.
Nyt jos ajattelemme näitä viittä, niin on selvää, että jos kaikissa näissä viidessä alueessa pystytään samanaikaisesti etenemään, niin silloin rakentuu kestävällä tavalla koko ajan vahvempi yritys. Ja tähän me pyrimme. Juuri tuossa eilen näin tuolla junassa ystävä, joka kertoi, että se, että on ollut koneen niin sanotussa koulussa, on aika iso valtti elämässä eteenpäin ja työmarkkinoilla myös jatkossa. Mikä merkitys teillä on ollut henkilöstön ihmisten kehittämisellä? No meillä henkilöstöllä ja henkilöstön kehittämisellä on aivan keskeinen merkitys. Ja tähän oman lisäpiirteensähän tuo se, että palveluliiketoimintamme takia ja globaalin toimintamme takia meidän henkilöstö sijaitsee pitkälti yli 1000 toimistossa ympäri maailman. Näin ollen se, että ihmisten johtaminen kehittyy hyvin kaikkialla näissä pienissä toimistoissa ja koko organisaatiossa, on meille aivan ydinasia. Tästä syystä, samalla kun voisin kertoa pitkään siitä, että millä tavalla meillä on koko ajan ylimmän ja keskijohdon mittavaa koulutusta kunkin kehitysvaiheen keskeisiin teemoihin ja tavoitteisiin istuen, niin mielestäni kaikkein tärkein ohjelma viime vuosina on ollut ohjelma, jossa olemme kouluttaneet yli 2600 työnjohtajaamme eri puolilla maailmaa hyvin mittavalla 6 modulin koulutuksella mahdollisimman hyväksi tiimin johtajiksi. Mä näen, että tämä koulutus yhdessä sen kaiken muun koulutuksen kanssa, mitä olemme antaneet, niin se on auttanut meitä ylläpitämään hyvää spirittiä myöskin näiden vaikeiden talouden kehitykseltä vaikeiden vuosien yli. Oikein hyvä, mielenkiintoista kuulla. Onko Matti Alahuudella joitain tiettyjä johtamisprinsiippejä? Totta kai on tiettyjä prinsiippejä, ja ehkä niitä keskeisimpiä ovat seuraavat. Eli ensinnäkin pyrin delegoimaan vastuun mahdollisimman kirkkaasti ja mittavasti. Ja samalla sitten kuitenkin pyrin luonnollisesti itse paneutumaan liiketoimintaan ja markkinoihin koko ajan niin syvällisesti, että itsellä on koko ajan mahdollisimman kirkas kuva, missä ovat suurimmat mahdollisuudet, missä ovat suurimmat ongelmat, miltä pidemmän tähtäimen kehitys näyttää, siten, että aina silloin, kun tiimini jäsenet kääntyvät puoleeni, niin pystyn coachaamaan ja antamaan tukea. Ja luonnollisesti sitten kolmantena tekijänä on ja prinsiippinä on se, että pyrin luonnollisesti koko ajan varmistamaan eri tavoin sen, että meillä asiat todellakin etenevät niin kuin niiden haluamme etenevän. Ja ehkä vielä yksi asia lisää, joka on hyvin hyvin olennainen, ja se on se, että pidän valtavan tärkeänä sitä, että yrityksessä rakentuu koko ajan hyvä luottamuksen ilmapiiri, koska silloin on ihmisellä energiaa paljon ja täytyy myöskin sanoa, että sellaisessa reiluuden ilmapiirissä me kaikki ihmiset olemme valmiita laittamaan itsemme niin kuin kunnolla likoon ja yhteisten tavoitteiden eteen. Pitää aivan varmasti paikkaansa. Yleensä ajan saatossa me kaikki opitaan uutta ja kehitytään. Oletko itse kokenut muuttuneesi johtajana tässä kuluneiden vuosien aikana jollain tavalla? No jos nyt otetaan vaikka se 25 vuoden aikajänne, jolloin olen erilaisissa johtotehtävissä yrityksissä toiminut, niin kyllä varmasti olen muuttunut. Ja koko ajan tietysti pyrin kehittämään itseäni. Jos sitten ajattelee, että mihin se muutos nyt sitten ehkä ainakin kohdistuu, niin uskon, että olen tänä aikana minusta on tullut kuuntelevampi ja toivottavasti myös laajalaisempi. Kuinka tärkeää tämmöinen jatkuva itsensä kehittäminen ja oman ajattelun pitäminen kirkkaana on johtajille? No se jatkuva itsensä kehittäminen, niin se on tietysti aivan välttämätöntä.
ja samalla se on tietysti suuri mahdollisuus. Mitä taas tulee tähän ajattelun kirkkaana pitämiseen, niin on aivan olennaista se, että pystyy joka hetki ajattelemaan erilaisia ongelmia ja mahdollisuuksia kirkkaasti, yksinkertaistamaan monimutkaisetkin asiat, koska silloin kun asiat on kristallisoitu tai yksinkertaistettu, niin silloin ne pystytään myöskin kommunikoimaan kirkkaasti, silloin ne ymmärretään ja silloin ne myöskin suurella todennäköisyydellä saadaan toteutumaan. Kiitos. Kiitos tosi paljon tästä haastattelun mahdollisuudesta ja mä uskallan sanoa aika monen katsojankin puolesta, että tästä tuli varmasti omaan johtamiseen paljon uusia ajatuksia. Kiitos, toivottavasti näin on. Kiitos.